Tervetuloa seuraamaan Eurooppa-foorumin viimeistä perjantain keskustelua tänne Marinaan. Valtaosalle meistä suomalaisista EU-jäsenyys tarkoittaa nimenomaan vapaata liikkuvuutta, mahdollisuutta liikkua helposti yli maiden rajojen. Korona-aika on kuitenkin haastanut tämän oikeuden ja tänään kysymmekin, millainen vapauksien Eurooppa meille jää koronan jälkeen. Ja tervetuloa debatoimaan reippaasti toivottavasti europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen ja osallistut alkuperäisistä tiedoista poiketen etänä. Terve Sirpa. Tervehdys. Eli ääni kuuluu hyvin ja näin vedetään sitten näin korona-aikaan, eli kaksi paikalla ja kaksi etänä. Ja kanssani paikan päällä täällä on Euroopan tulevaisuuskonferenssin kansalaisedustaja Ninni Norra. Tervetuloa. Kiitos. Ja myös etäyhteyksin keskusteluun osallistuu ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Saila Heinikoski. Terve. Terve, terve. No niin, kaikki ollaan paikalla. Ja minä olen Eeva Lehtimäki ja toimin tämän keskustelun vetäjänä. Ja te, hyvä yleisö, voitte osallistua keskusteluun Eurooppa-foorumin livesivulla olevan chatin kautta tai sitten Twitterissä hashtagillä Eurooppa-foorumi tai Europe Forum. Ja yritetään mahdollisuuksien mukaan, jos teitä joku vielä on siellä kanavalla, niin ottaa sitten kommenttejanne tai kysymyksiä mukaan myös tähän keskusteluun. No niin, panelistit. Korona-aika erilaisine rajoituksineen on nyt kestänyt 1,5 vuotta ja palataan vielä tuohon kevääseen 2020 ja keritään siitä sitten vähän niin kuin eteenpäin. Missä asioissa mielestänne EU onnistui koronan hoidossa? Jos Sirpa vaikka aloittaa. No, EU oikeastaan onnistui nopeudessa, koska tätä pelastuspakettia ryhdyttiin valmistelemaan hyvin nopeasti. Myöskin komissio lähti hyvin nopeasti liikkeelle sekä yhteishankintojen tämän rokotevalmistelun osalta, kun sitten myöskin tämän yhteisen vapaan liikkuvuuden ja rajapolitiikan osalta, eli että niiden ohjeiden, nehän tuli heti 2, itse asiassa 3 kuukautta korona alkamisen jälkeen. Mutta se, missä me ei onnistuttu, on se, että kun tämä toimivalta näissä kansanterveysasioissa on jäsenmailla, niin jokainen jäsenmaa teki asioita omalla tavallaan, sulki ja aukasi rajoja ja päätti hankkia itse tai yhdessä suojavarusteita ja vähän välillä varastelikin suorastaan lähetyksiä, jotka oli tarkoitettu toiselle jäsenmaalle ja kielsi omia lääkäreitä lähtemästä pelastamaan tuota vaikkapa Espanjan hätätilaa ja ahdinkoa. Ja kun se virus ei oikein näitä kompetensseja tunne eikä Schengenin rajoja, niin tällä sekamelskalla, jota sitten vasta saatiin vuoden kuluttua jotenkin taaditettua, niin me taattiin se, että suhteessa meidän kuitenkin terveydenhuollon tasoon, elintasoon, niin meillä onnistuu aika hyvin tämä virus kiertelemään edestakaisin, ennen kuin saatiin tehokkaita keinoja sitten liikkeelle. Eli siinä suhteessa tehdään yhdessä niin epäonnistuttiin ja pahasti. Mutta mä ehkä tarkentaisin, että se ei ollut ehkä EU, kun ei sillä ole toimivaltaa, vaan jäsenmaat, vähän niin kuin näissä pakolaiskysymyksissäkin, niin epäonnistui, kun he epäonnistuivat antamasta sitä toimivaltaa ja päättämästä yhdessä, kun meillä jokainen tietysti ministeri ja Tengeli ja Boris Johnson tietää parhaiten, miten näitä asioita hoidetaan, eikä luoteta kumppani. Saila, näetkö tilanteen samalla lailla osittain näistä asioista, mitä Sirpa tuossa mainitsi onnistumisina, niin niistä myös EU:ta kritisoitiin koronan alkuvaiheen hoidossa? No kyllä aika lailla samanlainen kuva on, eli että nimenomaan niin kuin EU-instituutiot on sinänsä niin kuin toiminut yllättävänkin hyvin ja pyrkineet koordinoimaan, mutta että tosiaan se, että ongelma on ollut enemmänkin siinä jäsenvaltioiden niin kuin haluttomuudessakin koordinoida ja oikeastaan, että esimerkiksi just nämä vapaan liikkuvuuden rajoitukset, että tavallaan oli vain tällaisia ilmoitusasioita jäsenvaltioille, eli että nyt laitetaan rajat kiinni ilman että edes välttämättä naapurimaiden kanssa niistä keskusteltiin, että en katso, että niin kuin tavallaan se semmoiset, missä on ollut jotain takeltelua näissä hankinnoissa ja muissa, niin välttämättä olisi sinänsä tosiaankaan liittynyt niin kuin tähän niin kuin EUn epäonnistumiseen, vaan nimenomaan siis tähän, että ei ole ollut toimivaltaa tai sitten tosiaan jäsenvaltiot on vähän vetäneet välistä. Ja
Sitten tietenkin yksi missä EU on onnistunut myös, on tämä niin taloudellinen puoli, että onnistuttiin heti kuitenkin tekemään joustavuutta EU-sääntöihin ja sitten, sitten sopimaan näistä yhteisistä tukipaketeista ja muista. Että kyllä tässä, niin kuin, vaikka vapaa liikkuvuus ehkä kokonaisuuden näyttäytyy vähän tämmöisenä epäonnistumisena, niin on esimerkiksi nämä rokotehankinnat ja taloudellinen puoli on sitten kuitenkin ollut enemmän ehkä siellä positiivisella puolella. Puhutaan tuosta vapaasta liikkuvasta kohta lisää. Ninni, missä sinun mielestäsi sitten EU onnistui? Mikä oli hyvää tässä korona-ajassa? Mikä yllätti? No etenkin nyt sitten kävin juuri katsomassa tätä 2021 aikajanaa, mitä kaikkea ollaan tämän vuoden puolella saavutettu tässä koronatorjunnassa, niin on annettu myyntilupia rokotteille ja on tehty tutkimusinvestointeja ja on saatu niin kuin satoja miljoonia annoksia lisää. Ja sitten toki viimeisimpänä tämä koronatodistus, ja sehän on mielenkiintoinen, koska vapaa liikkuvuuden kannalta koronatodistus on todella tärkeä, että sen kautta voidaan pikkuhiljaa palata normaaliin, mutta sitten siihen liittyy myös sellainen ristiriita, että tavallaan kun vapaa liikkuvuus, sen on ajateltu edustavan sitä, että ilman mitään dokumentteja tai tällaisia asiakirjoja pystyy jäsenmaiden välillä liikkumaan, niin ikään kuin se ironia siinä, että nyt vapaaseen liikkuvuuteen palataan nimenomaan dokumentoidusta, ja mähän itse kannatan sitä täysin, mä koen, että se on ainoa tapa palata pikkuhiljaa takaisin normaaliin, avata yhteiskunta, mutta mä ymmärrän, minkä takia tällainen saattaa herättää ristiriitaisia tunteita ihmisissä, kun ollaan asennoiduttu siihen, että vapaa liikkuvuus edustaa nimenomaan tätä dokumenttien puutetta. Tuossa jo vähän näitä huonosti hoidettuja asioita mainitsit, mutta otetaan siitä vielä teille kolmelta tällainen napakkakierros. Eli puhutaan siitä kriisin alkuvaiheesta, eli EU:n eri jäsenmaiden yhteistyö kriisinhoidossa kangerteli, ja jäsenmaat sulkivat esimerkiksi rajoja ilman keskinäistä koordinaatiota. Oliko tämä teille se suurin pettymys sitten EU:n yhteistyössä, vai oliko jotain sellaista, jota nyt tässä vaiheessa vielä haluaisitte tiiviisti nostaa esiin, jos vaikka Saila aloittaa? No joo, kyllä siis itse tietenkin niin kuin näin tutkimuksellisestikin olen keskittynyt nimenomaan tähän vapauden liikkuvuuteen, ja kyllä se on musta niin kuin muutenkin näyttäytynyt kyllä tämmöisenä niin kuin, selkeimpänä esimerkkinä siitä, että miten ei ole toiminut niin kuin tämä jäsenvaltioiden välinen koordinointi tai EU-sääntöjen tai yhdessä sovittujen periaatteiden noudattaminen. Eli ehkä sen tosiaan nostaisin suurimpana esimerkkinä. Toki siinä alussa oli myös näissä hankinnoissa tosiaan ongelmia, että ei oikeastaan näkynyt hirveästi solidaarisuutta, eikä myöskään toisaalta sitten esimerkiksi Italiaa autettu, joka kuitenkin pyysi apua muilta jäsenvaltioilta, niin se oli aika surkea esitys kyllä. Sirpa, jäikö tästä muun Euroopan ja Italian välisestä tilanteesta jotain traumoja? Siellä jo lähinnä uhkailtiin jo jopa, että Italia jättää EU:hun, koska heidät niin kuin siinä alkuvaiheessa erittäin vaikeassa pandemian tilanteessa käytännössä hylättiin. Kyllä, ja nyt ne alkaa ehkä pikkuhiljaa loiventua, mutta se näkyy ihan parlamentissa, se näkyy ihan vereslihalla olevana keskusteluna ja myöskin neuvoston puolella ja koko tässä EU-keskustelussa. Ja me voidaan ymmärtää se hyvin. Ajatelkaa, jos Suomessa olisi tämmöinen katastrofi, että ihan oikeasti ruumiita poltetaan öisin ja ei ole riittävästi edes telttasänkyjä pihalla, puhumattakaan, että olisi hengityskoneita, puhumattakaan, olisi riittäviä hoitajia. Ja tämähän oli se pahin tilanne, joka oli lyhyen aikaa Italiassa. Se oli totaalinen kriisi. Ja silloin Italia ja myös Espanjassa oli sama tilanne, pyysi apua, ja kun sitä apua ei saatu, niin mekin vähän pilkattiin sitten, että kun kaiken maailman kiinalaiset ja kuubalaiset ja venäläiset lähettää sinne puuhuu, mitähän tämäkin on, niin kyllä se otettiin suurella kiitollisuudella vastaan, ja varmaan siellä tämmöisiä poliittisia maine-imago-hyötyajatuksia oli toisella puolella takana. Mutta oli syy mikä tahansa, niin kyllä sitä apua tarvitaan. Ja jos tämä olisi tullut meillä, että ranskalaiset olisi, tai saksalaiset, tai virolaiset ja ruotsalaiset sanoneet meille, että eikä tulla, ei meidän lääkärit saa sinne lähteä, ei me mitään varusteita teille lähetetä, niin mä luulen, että se katkeruus olisi vieläkin. Että kyllä tämä on ollut niin kuin mun mielestä se kaikkein pahin, se niin, kuin niin raaka solidaarisuuden puute siinä alussa. Ja toinen tämä liikkuvuus, johon jo viitattiin, koska se oli täysin kaoottista, siellä saattoi olla tavara- ja lääkekuljetuksia ja,
ja potilaskuljetuksia ensimmäisinä päivinä rekkajonoissa kaiken muun sekamelskan keskellä. Ja jotenkin sitä tautia ajateltiin, että se todella lukee Schengenin rajoja. Ja se on ennen kaikkea valtiokohtainen. Kyllähän Brysselissä ja sitten jossain Liesissä tai Belgian maaseudulla luvut on ihan toisenlaisia. Ja meilläkin Lapin luvut ja esimerkiksi pääkaupunkiseudun luvut. Ja se komission alkuperäinen malli oli heti, että ei tätä pitää katsoa sen mukaan, missä alueellisesti on tämmöisiä leviämiskeskittymiä. Ja pistää sinne liikkumisrajoituksia, karanteeneja ja sitten siellä liikutaan vapaammin, jossa niitä ei ole. Ja silloin se olisi ollut paljon hienovaraisempi ja suunnitellumpi. Että tämä ei kyllä, tässä oli enemmän sellainen tarve toimia poliittisesti, niin sitten voidaan sanoa, että nyt on tehty, kun on pistetty raja kiinni. Niin nuorena ihmisenä, mikä oli suurin pettymys tässä 1,5 vuodessa nyt tämän koronan kanssa? Mikä yllätti? No jos tälleen eurooppalaisesta perspektiivistä mietitään, niin totta kai siinä oli kaikenlaista projektia muissa jäsenmaissa tulossa, nuorisopolitiikassa, nimenomaan EU-kysymyksissä, ja toki niihin oli sitten valmistautunut oman aikansa ja sitten toivoi pääsevänsä paikan päälle, mutta sitten tilanteesta johtuen niin osa siirtyi digitaaliseen muotoon, osa peruttiin kokonaan, että ehkä se sellainen yleinen epävarmuus siitä, ettei oikein tiedä mitä tuleman pitää, miltä ne rajoitukset huomenna näyttää, eikä oikein pysty suunnittelemaan elämää silleen pitkällä tähtäimellä, että niin kuin kyllä poikkeavissa olosuhteissa voi pärjätä, mutta sitten niin kuin epävarmoissa olosuhteissa on vielä vaikeampi minun mielestäni pärjätä. Saila, olet kirjoittanut EU-vapaasta liikkuvuudesta kirjan ja Schengen-alueen vapaa liikkuvuus on joutunut viime vuosina jo aiemminkin koetukselle siirtolaisessa koronakriisistä johtuvien rajojen sulkemisen vuoksi. Eli ensimmäistä kertaa Schengenin historiassa jäsenvaltiot siis estivät jäsenmaiden kansalaisilta maahan pääsyn. Mennään tästä nyt vähän tähän päivään ja katsotaan eteenpäin. Niin näettekö, että tämmöinen rajoitushalu voi jäädä pysyväksi ilmiöksi, kun siihen on vähän niin kuin totuttu? Saila. No kyllä, tässä on tietenkin huolena se, että tämä kynnys niin kuin käyttää tällaisia keinoja on matalampi jatkossa. Eli tosiaan EU-kansalaisten tämmöistä kategorista liikkuvuuden estämistä ei ole aikaisemmin tullut, että vaikka nyt useat maat tosiaan sieltä 2015-2016 lähtien on niin kuin sisärajavalvontaa harjoittaneet tietyillä rajoilla, niin siinä kuitenkaan ei olla niin kuin EU-kansalaisten liikkuvuuteen sinänsä puututtu tai estetty heitä pääsemästä rajojen yli. Eli kyllä tämä nyt sitten luulen, että voi sekä siis kolmansien maiden maita kohtaan niin kuin aiheuttaa vielä niin kuin, tiukempaa linjaa nyt kun, ja niin kuin edelleenkin huomataan, että kolmansia maita kohtaan niin kuin, rajoitukset on tiukemmat, mutta sitten myös tosiaan niin kuin EU-kansalaiset, luulen, että voi olla tietyissä tilanteissa niin kuin jäsenvaltioilla voi tulla kiusaus sitten niin kuin kiristää myös tätä EU-kansalaisten liikkuvuutta jatkossa helpommin, kun siitä on nyt tavallaan saatu esimerkkejä ihan lähes joka jäsenvaltion tasolta. No Sirpa, onko EU-maiden kansalaisten kohtelu kiristynyt jo ennen koronakriisiä? Tai näetkö, että tuossa Saila viittasi tähän, että tämä koronasta otettu oppi ja Schengen meneekin roskakoriin, niin se jää pysyväksi ilmiöksi? Se on täysin vältettävissä, meidän pitäisi välttää, koska aivan samalla tapaa kuin demokratia ja oikeusvaltio, tämä vapaa liikkuvuus on aivan ytimessä tässä yhteisessä EU:ssa. Meillä on tätä aikaisemmin ollut terrorismi ja sitten pakolaisvirrat. Ja nyt niin kun testataan jo kolmatta kertaa, niin se kynnys siihen, että tämä on ikään kuin se ratkaisukeino tällaisiin yhteisiin ongelmiin, että vetäydytään, niin se riski on olemassa. No, mitä me sitten tehdään, koska voi olla tilanteita, joissa meidän pitää rajoittaa liikkumista. Se idean pitää olla juuri se, että se päätös ja ne perusteet ovat yhtenäisiä Schengen-alueella, EU-alueella. Siellä tartuntatautikeskus sanoo, että nyt tämä tautitilanne on niin paha, että näiltä alueilta ei liikuta sinne tai tänne. Ei niin, että yksittäiset jäsenmaat sitä päättää. Tai nyt terroristi tai vaikkapa levinnyt kaasuvuoto tai tuhkapilvi on niin iso riski, että esimerkiksi liikkumista rajoitetaan. Ja silloin kun päätetään yhdessä, että on se nyt sitten Rooman alue tai koko EU:n alue tai valtioiden väline liikkumisrajoituksista, niin se ei riko sitä periaatetta. Eikä mun mielestä oli hyvä, kiitos kun otit sen koronapassin esille. Mä itse en näe sitä ongelmallisena siksi, koska mä taas miellän sen ei niinkään Schengen-rajoille pelkältään, vaan esimerkiksi ihan kansalliseen käyttöön eri maissa
jotta me voidaan turvallisesti avata erilaisia toimintoja ja tapahtumia. Mutta siinäkin se pitää olla yhdessä päätetty millä pelisäännöstöillä, ja tämähän nyt on ollut iso vaikea kiista. Eli keinot on, mutta nyt meidän pitää isosti poliittisesti pitää huolta, että me käytetään niitä keinoja silloin niissä tilanteissa, jossa mahdollisesti liikkumiseen pitää puuttua, niin yhteisellä EU-Schengen-alueella, eikä niin, että yksittäiset jäsenmaat aina nokki näitä kania hatusta siihen ja tähän poliittiseen tarpeeseen. Niin, te molemmat osallistutte tämmöiseen Euroopan tulevaisuuskonferenssiin. Niin, otetaan nopea kertaus niille katsojille, jotka eivät tätä ihan vielä tiedä, niin mistä siinä on kysymys? Tulevaisuuskonferenssi on tämmöinen vuoden mittainen kuulemisprosessi, jossa on tarkoitus tehdä EU-päätöksenteosta kansalaislähtöisempää. Tämä koostuu erilaisista toimielimistä. Päättävänä toimielimenä on nämä tulevaisuuskonferenssin täysistunnot, johon itsekin olen kerran päässyt osallistumaan. Sitten meillä on kansalaispaneelit, joihin on satunnaisesti valikoitu EU-kansalaisia keskustelemaan erilaisista aiheista. Sitten meillä on tällainen digitaalinen alusta, jonne kuka tahansa EU-kansalainen voi mennä kirjaamaan ajatuksiaan, ja jos sitten vaikka haluaa omassa kotimaassaan järjestää keskustelutilaisuuden tai muun vastaavan, niin sitten olisi toivottavaa, että kaikki pointit, mitä sieltä nousee, niin ne sitten raportoitaisiin tänne alustalle. Ja nyt, mitä olen itse päättäjiä kuullut, niin aika vahvaa sitoutumista näyttäisi olevan myös siihen, että näitä ajatuksia tullaan toteuttamaan sitten, kun tämä virallinen prosessi on loppu. Ja mä itse painotankin sitä, että vaikka tämä itse konferenssi päättyykin sitten ensi vuoden toukokuussa, niin sehän on vasta tämän ison projektin alku. Eli sitten pitää vielä varmistaa, että nämä ajatukset pysyvät poliitikoiden päässä ja että ne ei välittömästi unohdu sen jälkeen, kun tämä virallinen homma on tehty. Kysymys teille molemmille. Sirpa, tuossa jo aikaisemmin mainitsit sen, että tämä vapaa liikkuvuus on aivan EU:n arvojen ja myös kansalaisten vahvan tuen ytimessä. Saila sanoi sitä, että on sitä pelkoa, että jääkö tämä tällainen rajojen, että on tavallaan helpompi sulkea niitä rajoja, kun sitä on nyt muutamaan kertaan kokeiltu. Onko tämä vapaa liikkuvuus sellainen niin ytimessä oleva asia, että siitä pitää myös tässä tulevaisuuskonferenssissa puhua? Eli muistuttaa myös niitä päättäjiä, että tämä arvo pysyy ja se on kirkkaana siellä Euroopan unionin toiminnan ytimessä, Sirpa. Pitääkö siellä tulevaisuuskonferenssissa puhua tästä? Ehdottomasti. Meidän pitää ikään kuin uudelleen vanoa vähän niin kuin uskontunnustuksessa tämä oikeusvaltio, demokratia, vapaa liikkuvuus, ihmisten hyvinvointi. Eli se pohja, mille monenkeskisyys, mille me rakennetaan, halutaan jatkossakin rakentaa. Ja sitten katsoa, mitä rakennuspalikoita me tarvitaan sinne lisää. Ja kyllä siinä nyt niin kuin aivan itsestään selvästi mun mielestä on vahvempaa panostusta koulutukseen, tutkimukseen, sosiaaliseen perusturvaan ja palveluihin. Tämä on ehkä semmoinen pisin velkakirja, joka on ollut monella ja Schumannilla ja monella muullakin lupauksissa, mutta tämmöinen ihmisten Eurooppa, hyvinvoinnin Eurooppa, niin sitä ei vielä yhdessä kyetty takaamaan kunnolla, kuten myös syrjimättömyys ja muut perusoikeudet. Ja sitten on tietysti iso kasa muuta tehokkaampaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, tehokkaampaa talouspolitiikkaa. Ja kiitos, niin kuin aika hyvin summasit sen, miten tämä prosessi menee. Nyt on tärkeää, että kansalaiset, kuten sinä, niin on aktiivisesti mukana ja ennen kaikkea pysyy sitten päättäjien korvissa ja hihoissa kiinni sen jälkeen, että tämä ei ole vaan niin kuin tämmöinen viinin tanssiva kongressi, jossa jutellaan mukavia, että olisi kiva jos, vaan sitten ihan oikeasti myös tehdään ihmisille, eurooppalaisille parempaa Eurooppaa. Työnteko yli rajojen, mutta erityisesti tutkimus ja opiskeluhan on sitä, mitä EU-jäsenyys on meille Suomessakin monelle nuorelle ja tutkijalle mahdollistanut. Miten suurella varmuudella nuoret voivat luottaa, että opiskelu ja työnteko EU-alueella onnistuu vaivattomasti myös tulevaisuudessa, Saila ja Ninni? Niin, no sehän on sinänsä taattu tuota EU:n vapaassa liikkuvuudessa, eli oli oikeus tehdä työtä, opiskella, hakea työtä ja myös ihan oleskella vähintään se 3 kuukautta missä tahansa jäsenmaassa. Ja oletettavasti sitten, jos tämä koronatilanne muuttuu sellaiseksi, että sitä ei katsota, että se niin kuin oikeuttaa enää tämmöisiin rajoituksiin, niin se myös niin kuin täysimääräisesti kaikilta osin toteutuu. Ja toki
kyllä nyt korona-aikanakin niin aika pitkälti on siis tämä opiskelu ja työnteko ollut kuitenkin mahdollista, ja erityisesti työnteko muissa EU-maissa. Mutta eli siinä mielessä en usko, että tästä kukaan kellään on mitään intressiä alkaa tinkimään näistä vapauksista, mutta et siinä mielessä uskon kyllä, että näissä päästään vielä ihan palautumaan siihen normaalitilaan. Moni vaihto on siirtynyt, moni on jäänyt etänä suorittamaan niitä opintoja toisessa EU-maissa. Voiko olla niin, että Suomesta sitten käykin niin, että nuoret eivät niin hanakasti enää tämän korona-ajan jälkeen halua lähteä sitten muualle opiskelemaan tai tekemään töitä? No, mä sanoisin, että kyllä tätä kansainvälisyyden niitä hyötyjä kyllä painotetaan, ja mun ymmärryksen mukaan niin myös tämä Erasmus Plus-ohjelma on tässä hiljattain saanut vähän niin kuin tavallista enemmän vielä rahoitusta myös, että et se puoli on minun mielestäni kunnossa myöskin se, että jos et vapaa liikkuvuus jotenkin poistuisi Euroopan unionista, niin mä oon sen verran optimistinen, että mä näen, että siitä tulee tapahtumaan, että ensinnäkin se on täysin ensisijainen meidän niin kuin sisämarkkinoiden toiminnan kannalta, ja se on niin kuin yleisesti hyvänä pidetty saavutus myöskin se, että vapaa liikkuvuus on unionin kansalaisten mielestä heti rauhan jälkeen EU:n tärkein saavutus, eli se olisi myös EU:lta tosi typerä lähteä vetämään tätä oikeutta pois. Mutta sitten vielä näihin nuorten mahdollisuuksiin, niin just hyvin Saila sanoi, että kun puhutaan vapaasta liikkuvuudesta, niin se on EU-lakia, eli Schengen ei ole sama asia kuin vapaa liikkuvuus. Et Schengen on niin kuin passitonta matkustamista, ja sitten vapaa liikkuvuus on EU-lakia, ja siihen kuuluu esimerkiksi se 3 kuukauden ehdoton oleskelu. Oikeus. Mutta sitten se, että mitä tapahtuu tämän 3 kuukauden jälkeen, niin periaatteessa esimerkiksi sosiaaliturva on sellainen asia, että se on todella vahvasti sidottu siihen niin kuin työntekijästatukseen. Ja sitten jos miettii nuoria ihmisiä, jotka ei välttämättä tiedä tästä, että siinä 3 kuukauden jälkeen sitten pitäisi olla tämä työntekijän status, niin voi tulla aikamoisena yllätyksenä tulla kiire, että sen statuksen saa kuntoon, ettei sitten jää niin kuin sen sosiaalisen turvan ulkopuolelle. Ja sitten tässä on myös se, että niin kun tällä hetkellä näyttää siltä, että jäsenvaltiot kiristää näitä määritelmiä siitä, että kuka saa sen työntekijästatuksen ja kuka ei. Ja sitten EU-tuomioistuin pikkasen tukee tätä prosessia myös, tai näin mä oon ymmärtänyt. Ja siinä käy sitten sillä tavalla, että esimerkiksi tämmöinen osa-aikatyö ja harjoittelujaksot ja muut, niin niitä ei välttämättä sitten luetakaan työntekijästatukseksi. Ja näähän on tosi tyypillisiä pestejä nimenomaan nuorille ihmisille. Niin se, että nuoret ihmiset päätyy tällaisiin pesteihin, jossa he ei niin kuin välttämättä kuitenkaan saa sitä sosiaaliturvaa, eikä he tiedä omista oikeuksista, siitä, että miten pitää menetellä, jos ne oikeudet eivät toteudu, niin se on niin kuin mielestäni huolestuttava yhtälö. Mä en usko, että siinä on ongelmaa saada näitä nuoria ihmisiä opiskelemaan ulkomaille, mutta se, että jos siellä odottaa sellainen ikävä niin kuin lakisääteinen todellisuus vastassa, johon ei olla osattu varautua, niin se on iso ongelma. Tuossa jo vähän aikaisemmin keskustelussa mainittiin, ja ollaan tässä välitilassa, korona on vielä päällä. Nyt kuitenkin tavallaan matkustus, työnteko, ihmisten kohtaaminen on pikkuhiljaa käynnistymässä tällä koronapassissa. Suomessa se tuntuu olevan hyvin niin kuin monimutkainen ja hankala asia. Onko tämä teistä hyvä ratkaisu, että ainakin jollakin tavalla nyt sitten ihmiset pääsevät EU-alueella liikkeelle? On se sitten työtä, on se perheen jäsenten, rakkaiden opiskelun aloittamista tai sitten ihan sitä matkailua? Ja kuinka pitkään meillä sitten jonkinlaiset tällaiset dokumentit tarvitaan? Aloitetaan vaikka Sirpasta, vähän jo viittasitkin tähän asiaan aiemmin. No mä ajattelin sitä kansanterveyden kannalta ja pandemialainsäädännön kannalta. Joka maassa on tartuntatautilainsäädäntö, niin kuin meilläkin, jossa määritellään erityisvaaralliset tartuntataudit, joita tämä korona ja pandemia nyt on. Ja silloin ne toimenpiteet, mitä me tarvitaan, ihmisten terveyden suojelemiseksi. Ja tästä lähtökohdasta lähtee myös tämä koronapassiajattelu. Eli määritellään yhteisesti se, millä tavalla sitä riskiä pienennetään. Ja ne ihmiset, jotka voi osoittaa, että on sairastettu tai on testattu tai on rokotettu, voivat sitten turvallisesti, hyvin laajasti palata normaaliin elämään. Ja tämä koskee sekä eri jäsenmaissa, siksi korostan, että se olisi tärkeä muuallakin kuin vaan tässä rajat ylittävässä muodossa, jossa sitä nyt ryhdytty käyttämään, ja sitten muualla voi ajatella, että se rajoittaminen, joka lähtökohtaisesti ei ole hyväksyttyä, on se väliaikainen toimenpide, joka perustuu pandemian tartuntan ehkäisyyn, silloin tämän tapainen passiajattelu voi toimia vähäaikaisena. Sen verran ihan lyhyesti tuohon aikaisempaan, että tämä on aivan totta, että meillä monella tapaa opiskelijat ja tämmöinen työelämäharjoittelu
jää väliinputoajan asemaan tässä sosiaaliturvassa. Ja ihmiset saattaa olla pitkiäkin pätkiä opiskelemassa ja harjoittelukeikoilla ja muilla. Ja siinä saattaa käydä semmoinen, jos on tämmöinen ikävä sairaustapaus tai iloinen perheen lisääntyminen tai muu tapahtuu, että se ihminen ei saa kotimaansa eikä saa myöskään sen sijaintimaansa tukea, apua eikä palveluita. Ja se on täysin kohtuuton ja pitäisi näissä meidän määritelmissä yhtenäistä ja hoitaa kuntoon. Olen täysin samaa mieltä. Saila, onko tässä tätä yhdenvertaisuus, oikeudenmukaisuus, mitä Suomessa pidetään jotenkin, että se vapaaehtoisuus tai se, että se niin kuin kyseenalaistaa tämän yhdenvertaisuuden, niin problematisoidaanko tätä Suomessa liikaa ja pidätkö itse tämmöistä koronapassia nyt tällä hetkellä niin kuin Euroopassa liikkuessa niin hyvänä ratkaisuna? No kyllä, ehdottomasti on niin kuin hyvä ratkaisu, eli jos se tarkoittaa sitä, että tavallaan vapaaseen liikkuvuuteen voidaan palata. Eli kyllä tämä on oikeastaan jo linjassa sen kanssa, mitä jo niin kuin viime vuoden lokakuussa jäsenvaltiot sopii, että EU-kansalaisia ei pitäisi käännyttää rajoilta, vaan että pitäisi ennemmin sitten hyödyntää näitä testauksia tai karanteeneja, mitä olikin käytössä monessa jäsenvaltiossa. Ja nyt sitten meillä on vielä aika hyvä rokotetilanne EU:ssa, eli siinä mielessä niin kuin se olisi nimenomaan se niin kuin tavallaan se ihanteellinen tilanne tällaisessa pandemiaoloissa, että tämä EU:n kansalaisten vapaa liikkuvuus pysyy, mutta sitten pyritään huolehtimaan nimenomaan tästä niin kuin terveysturvallisuudesta sillä, että kaikilla, jotka ylittää rajoja, niin on sitten joko rokotukset tai sairastettu tauti tai sitten testaus kunnossa, niin että se tauti ei tosiaan leviä sitten ihmisten mukana, mutta kuitenkin taataan tosiaan se oikeus sitten liikkua vapaasti, mikä on EU-kansalaisten perusoikeus. Vielä Ninni. Joo, kyllä mä ymmärrän tietyllä tasolla just sitä, että pelätään, että rajoitetaan kansalaisten omaa päätösvaltaa, mutta kyllä todellinen vapaus on sitä, että saadaan yhteiskunta auki näillä koronatodistuksilla. Ja tätä on niin kuin sanottu, että semmoiset omaehtoiset vapaustaistelijat, rokotekriittiset, niin ei ne voi pitää yhteiskuntaa panttivankina loputtomiin. Että jossain kohtaa pitää avata ja siihen nämä koronatodistukset on äärimmäisen hyvä keino. Vedetään tätä osuutta pikkuhiljaa yhteen. Mitä EU-oppi tai sen olisi ollut syytä oppia tästä koronakriisistä? Mitä siitä jäi meille käteen, Sirpa? Tarvitsemme vahvan terveysunionin, eli tämä tarkoittaa, että terveysasioiden pitäisi olla normaalissa yhteispäätösmenettelyssä, samalla tapaa kuin vaikkapa talous- tai ympäristöasioiden. Eli se osoitti sen, mikä me nähdään myös pakolaispolitiikassa tai muualla, että kun jokainen söhrää eri tavalla eri suuntaan, niin ongelmat ei ratkee ja kustannukset on monenkertaisia. Se osoittaa sen, että tulevaisuuden uhat ovat yhä useammin tai haasteet on nopeasti tulevia, ne on globaaleja. Tämä tuskin valitettavasti on viimeinen pandemia tai tämmöinen ympäristökriisi tai vastaava, johon me joudutaan vastaamaan, jolla meillä pitää olla paljon nopeampi kyky tämmöiseen kriisitoimintaan. Ja mä olen itse tukenut sellaista esitystä myös, että saadaan myös tämmöinen työkalu, että silloin voidaan yhdessä päättää, että EU saa hetkellisesti toimivalla jossain kysymyksessä, jos globaalin kriisin ratkominen sitä vaatii, ettei ikään kuin jähmetytä. Tässä Afganistanissa tämän tapainen olisi tietyllä tapaa ollut myöskin ehkä tarpeen. Ja sen, että EU ei vie jäsenvaltiolta valtaa, vaan tosiaan se valta, jota EUlle ei anneta, tarkoittaa tekemättömiä töitä, hoitamattomia asioita, leviäviä sairauksia, ja vain yhdessä voimme myös nämä tulevaisuuden haasteet sitten ratkoa. Saila. Joo, ehkä itse korostaisin tätä varautumista, että se tilanne, vaikka nyt tiedettiin jo kuitenkin jo vuoden alussa niin kuin tästä taudista, ja että se niin kuin jossain vaiheessa kuitenkin Eurooppaankin leviää, niin ehkä se siihen olisi toivonut semmoista niin kuin parempaa varautumista jo etukäteen ja niin kuin tämmöistä koordinaatiota, että millä tavalla sitten toimitaan
Että ei välttämättä ei niin, tarkoita edes niin kuin toimivallan siirtoa EUlle, vaan sitä, että ylipäätään olisi sellaisia foorumeja, missä voitaisiin niin kuin nopeallakin aikataululla käsitellä esimerkiksi näitä rajakysymyksiä tai hankintakysymyksiä taloudellisia kysymyksiä työttömyysturvasta ja EU-valtiotukisäännöistä tai muista, että tavallaan ei tarvitse kaikkea keksiä sitten siinä kriisitilanteessa yhtäkkiä, ja myös esimerkiksi tämmöiset kaikki etäkäytännöt, miten instituutiot toimii etänä ja muut tällaiset, että et varmaan se olisi sellainen, mikä olisi ainakin hyvä, että niin kuin se olisi se työkalupaketti selkeästi valmiina, että sitten kun seuraava joku vastaavan tyyppinen tilanne tulee, niin sitten niin kuin on selkeät semmoiset suuntaviivat, että miten toimitaan. Tänin. Joo, mulla on itselläni aika selvät jotenkin käsitykset siitä, että missä asioissa sitä EU:n toimivaltaa pitäisi kasvattaa ja missä ei. Ja musta tuntuu, että tämä sosiaali- ja terveyspuoli on semmoinen, että mä kallistun ehkä vähän sinne ei-puolelle enemmän ja enemmän painottaisin sitä koordinaatiota, että tuossa 2020 alkuvuodestahan komissio alkoi vähän jäsenmaita konsultoida, että mitenkäs tämä teidän terveydenhuoltosektori, että pystyykö se vastaa tähän kriisiin ja pitäisikö tehdä yhteisiä hankintoja. Niin just se jäsenmaiden haluttomuus siinä tilanteessa vastata tähän yhteishankkeeseen, niin tavallaan sitä toivoisi, että jatkossa selvittäisi sillä, että jäsenmaat ymmärtäisivät, että näihin kriiseihin on järkevää varautua EU-tasolla, että on järkevää vastata siihen komission ehdotukseen ja lähteä koordinoimaan, mutta sitten se, että onko niin kuin jäsenmaat tarpeeksi fiksuja ja halutaanko lähteä tällaisiin projekteihin yhdessä, niin en tiedä. En niin kuin täysin poissuljekaan sit sitä sosiaali- ja terveysunionityyppistä ratkaisua, mutta siinä riittää pohdittavaa. Puhutaan ajankohtaisen Afganistanin kautta, anteeksi, menee jotain kurkkuu mulla. Eli puhutaan Afganistanin tilanteen kautta tästä vapaudesta ja rajoista. Eli eurooppalaiset maathan ovat evakuoineet kaauksen keskeltä omia kansalaisiaan. Eilen siellä oli terrori-isku ja tämä Suomen evakuointioperaatio on päättynyt. Ja tällä viikolla presidentti Sauli Niinistö ihmetteli EU:n näkymättömyyttä viime viikkojen kriisin aikana. Komissaari Jutta Urpilainen oli eri mieltä. Eli Sirpalle ihan kohdistettu kysymys, millä tavalla EU-organisaationa on pystynyt hoitamaan tämän Afganistanin akuutin vaiheen? Kysymys tuli mulle. Presidentti Niinistö on aivan oikeassa, mutta jälleen kerran tämä on vähän tämmöinen koronatoisinto. Eli on ollut järkyttävää suullista, kuinka paljon EU-instituutiona, koska me oltaisiin kaikki yhdessä tehokkaampia, on loistanut poissaolollaan. Ja meillähän olisi voinut tämmöisiä yhteisiä koko EU:n kattavia kuljetusoperaatioita ja evakuointioperaatioita ja sitä ennen operaatiota, että miten tuetaan sitä ja mahdollisesti esimerkiksi jopa kriisinhallintaoperaatioita, jos mennään niin pitkälle ajattelussa, niin siinä vaiheessa, kun Yhdysvallat ilmoittaa vetäytymänsä. Ja sitten se muutta tulee tähän, että mä ymmärrän hyvin, kun äsken kuultiin, että ehkä ei kannata niin vaan sosiaali- ja terveysunionia, että olisi toivottavaa, että jäsenmaat tämmöisessä tilanteessa koordinoisivat vapaaehtoisesti. Mulla ehkä se usko alkaa loppua näiden 10 vuosien jälkeen siihen, että näin tapahtuu, koska silloin aina kun joku on sitä mieltä, että me ei haluta tai mulle käy vaan se meidän malli, niin sitten se jätetään tekemättä. Ja ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ja tämmöisessä nopeassa operaatiossa tosiasiallisesti, se päätäntävalta on tosi vahvasti jäsenmailla ja siellä neuvostossa, ja siellä on yksimielisyysvaatimus, joka tarkoittaa sieltä, että kun yksi sanoo, että en tiedä, tai jos teette noin, niin en lähde mukaan, tai ei vielä, tai mun mielestä tehdään vaan noin. Niin sitä sopua ei synny, ja silloin EU ei voi toimia, eli se EU-näkymättömyys, se tyhjä paikka tulee siitä puuttuvasta toimivallasta, ja silloin me myöskin luodaan itsellemme hyvin vaarallinen tilanne, koska jos me ajatellaan, niin aika iso osa maailman tämmöistä kriisipesäkkeistä on aika lähellä EU:ta. Katsotaan tuolta vähän pohjoisemmasta Valko-Venäjältä lähtien etelään päin ja päättyen sitten esimerkiksi tuohon Pohjois-Afrikan alueelle. Niin kyllä tätä epävakautta lähi- ja vähän kauemmassa Kiinassa löytyy. Niin meillä pitäisi olla se toimintakyky tämmöisissä tilanteissa ja mieluummin siellä kriisihallinnassa etupainotteisesti, että me oltaisiin näin Yhdysvaltojen tosiasiassa varassa esimerkiksi
tämmöisten joukkojen vetämisten ja nopean toiminnan joukkojen tai reaktioiden osalta tai sitten evakuointia tällaisissa tapauksissa. Että kyllä pitää tehdä enemmän, mutta siihen pitää olla valta sitten myöskin tehdä ne päätökset. Ja sen verran ehkä muistutan, että ei se ole mikään mystinen EU, Ursula von der Leyen, kun EU tekee päätöksiä, joka päättää yhtäkkiä aamulla, että näin tehdään. Sehän vaatii silti ne yhteiset päätökset ja määräenemmistöt ja melkoisen jumpa siellä jäsenmaiden keskuudessa, ettei ne jäsenmaat tule pois siitä päätöksenteosta, mutta silloin edes enemmistöllä kyetään tietyissä asioissa aika nopeasti liikkumaan ja yhdessä antaa sitä toimivaltaa komissiolle. No, Niinistö sanoi myös, että muuttoliike, eli mahdollisesti juuri esimerkiksi lähiaikoina Afganistanista haastaa EUn haastamaan omat periaatteensa. Mikä on teidän näkemyksenne siitä, että pitääkö EU näistä ihmisoikeussopimuksista kiinni vai ryhtyykö Eurooppa suojaamaan itseään entistä enemmän muureilla, piikkilangoilla, rajakäännytyksillä, jopa kovalla rahalla ja samalla toivoo, että pakolaisvirrat jäävät Euroopan ulkopuolelle Saila? No kyllähän EU on jo tällä tavalla toiminut, niin kuin kuvasit, eli on tehty sopimuksia Turkin ja Libyan kanssa, on nyt sitten nähty tätä muurien rakentamistakin ja nyt sitten vielä tässä Afganistanin tilanteessahan on monestakin maasta kuultu, että pitäisi nimenomaan se apu kohdentaa sinne naapurimaihin ja siellä oleville pakolaisleirille, eli kyllähän tämä niin kuin näyttää olevan se pyrkimys nimenomaan se, ja varmasti se niin kuin liittyy nimenomaan tähän 2015 vuoteen, että ei haluta niin kuin tämmöistä hallitsemattomana näyttäytyvää tilannetta uudestaan, vaan että sitten yrittää jollain muilla tapoin sitten ratkaista tämä tilanne, ja ehkä nimenomaan tämmöisillä toimilla pyritään sitten niin kuin kuitenkin näennäisesti pitämään kiinni näistä ihmisoikeuksista, että korostetaan sitten, että no, sitten on oikeus hakea turvapaikkaa, kun täällä EU-alueella on, mikä on tosiaan se edellytys, mutta sitten toisaalta samaan aikaan tehdään sitten mahdollisimman vaikeaksi se tänne alueelle pääsy, niin eihän se ehkä ihan ole näiden niin kuin ihmisoikeusajattelun mukaista tämmöinen toiminta. No, miksi tämä ilmapiiri on nyt niin erilainen kuin 2015? Kaikki muistaa nämä Merkelin lausunnot, tervetuloa, puhuttiin Syyriasta, mutta nyt EU jotenkin haluaa, että tavallaan kauniisti puhutaan EUn sisällä vapaasta liikkuvuudesta, mutta nyt selvästi ajatus on, että mahdollisimman paljon asiat jotenkin järjestyisivät ihmeen kaupalla siellä EUn ulkopuolella. Esimerkiksi jos puhutaan nyt mahdollisista Afganistanin pakolaisvirroista, niin. No, mähän olen silloin 2015 ollut verrattain nuori ja verrattain vähän kiinnostunut myös politiikasta, mutta mitä mä oon ymmärtänyt siitä ajasta, niin tähän pakolaiskriisiin pyrittiin vähän kuin vastaamaan, tai siinä oli kolme erilaista lähestymistapaa, oli se, mitä tehdään EUn ulkorajoilla, sitten oli tämmöiset komission jälleen yritykset vähän niin kuin koordinoida taakanjakoa näissä pakolaisissa, ja sitten oli vielä tämä niin kuin Schengen-alueen sisällä yksittäisten jäsenvaltioiden laittaa rajat kiinni siis Schengen-alueella. Ja jos mietitään EUn vapaan liikkuvuuden periaatteen mielessä tätä asiaa, niin tietenkin silloin tämän Schengen-alueen sisäisten sulkemisten pitäisi olla se viimesijainen keino, ja sitten miettii, että pitäisikö sitten vaikka rajavalvontaa koordinoida entistä enemmän tuossa äskeisessä keskustelussa, jota kuunneltiin tuossa ennen kuin tämä meidän alkoi, niin puhuttiin tästä niin kuin turvapaikkajärjestelmästä ja rajakoordinoinnista, niin ehkä niin kuin vapaan liikkuvuuden kannalta olisi hyvä, että meillä olisi jotenkin yhteisymmärrys siitä, että ketä tänne päästetään, kuinka paljon, ja ettei tarvitse lähteä niin kuin vierastamaan toinen toisiamme, ja ei synty sellaista, ja sitten mitä Saila sanoi tosi hyvin tuosta, ei haluta, että se tilanne näyttäytyy yhtä hallitsemattomana kuin silloin 2015, niin sehän on oikeasti tosi järkevää sille poliittisesta näkökulmasta, että esimerkiksi Brexitissäkin oli pitkälti se, että vapaa liikkuvuus koettiin hallitsemattomana maahanmuuttona, ja sitten osittain virheellisen, osittain, tai aika pitkältikin varmaan virheellisen tiedon valossa sitten lähdettiin hakemaan sitä eroa, mutta jos unionin kansalaiset ei koe, että EU pystyy pitämään sen tilanteen hallinnassa, niin toki sitten se unionin uskottavuus siinä rapautuu, kun koetaan, ettei se pysty pitämään sisäisestä turvallisuudesta ja kansalaisista huolta. Sirpa, tässä on mainittu hallitsemattomuus, on puhuttu kuitenkin, EUlla on
vahvat periaatteet ihmisoikeuksissa, ainakin juhlapuheissa, ja ajatellaan, että Euroopan velvollisuus on myös sitten auttaa hädänalaisia, ja samaan aikaan yritetään hakea niitä ratkaisuja jossain siellä maiden ulkorajojen ulkopuolella. Kuinka kinkkinen ongelma tämä on EU:lle? Tämä on aidosti todella kinkkinen. Tämä on varmaan yksi pahimpia ongelmia, mikä meillä on. Se on monelle poliitikolle tämmöinen sofiin valinta. Ei siksi, että hallitsemattomat kansalaisliikkeet olisivat meille mikään taloudellinen, sosiaalinen, terveys tai mikään mukaan ongelma. On aika pysäyttävää lukea niitä artikkeleita ja lukuja, että itse asiassa Suomi kestäisi ihan hyvin, ja se voisi olla meille taloudellistikin ihan viisasta, niin vastaanottaa muutamankin vuoden kymmeniä tuhansia pakolaisia esimerkiksi tai uusia maahanmuuttajia. Ja me ei huomattaisi sitä, jollei sitä kohdistaisi, niin tuolla arjessamme oikeastaan missään. Mutta jos mietitte aikaa, kun meillä on ollut venepakolaisista lähtien Suomen mittakaavassa tätä keskustelua, jossa on ollut ensin se auttamisihmisoikeus ja ihmisyysretoriikka, niin se oli tämä finanssikriisi, siitä nouseva populismin uusoikeiston ja suoranainen fasismin nousu Euroopassa eri puolilla, joka on nostanut tämmöisen myllerrykseen, siihen liittyvän aika paljon myös valheellisen väitteen siitä niin kuin esimerkiksi Brexitin yhteydessä todella se oli keskeinen tämä maahanmuutto, vaikka britit ole koskaan osa Schengen-aluetta esimerkiksi olleet, niin eikä sitä kautta esimerkiksi tämmöinen jotenkin hallitsematon rajan ylittäminen on ollut heidän mikään ongelmansa, ja itse asiassa se, joka tulee sitten siihen, että on tämä EU-perusteinen pidempi laki perustuva oikeus oleskella pidempään, niin se tulee heillä ihan omasta pitkäaikaisesta siirtomaavalta ja Britannian kuningaskunta historiasta ja hyvin paljon asiaperusteista, niin kuin me tiedetään. Mutta joka tapauksessa siitä tuli poliittinen äly. Se on poliittinen ongelma, mutta se on poliittinen ongelma poliitikolle tulla valituksi ja puolueelle tulla ykköspaikalle ja tulla pääministeriksi. Ja sen takia se on niin iso ongelma, että nyt kyllä niin kuin tosiasiallisesti, ja sitä on hyvin ikävä myöntää, ihmisoikeudet ja perusoikeudet on kyllä monissa tapauksissa, esimerkiksi tässä Turkki-Libyan yhteistyössä ja näillä vastaanottokeskuksilla, joka on niin kiva siivota sinne rajan toiselle puolelle, kun me tiedetään, että se tapahtuu vain ihmiskauppaa, kohtelua ja muuta, niin ne on joutunut aika törkeästi roskakoppaan. Ja tämä on tärkeä keskustelu siksi, että kysymys on, mitä ja miten me reagoimme, jos ja kun ilmastonmuutos pahenee ja me lisätään nolla perään liikkuvien ihmisten määrässä parissa kymmenessä vuodessa. Silloin ei enää kysytä, mitä meiltä minä tai joku muu poliitikko tästä asiasta on, vaan meillä pitää olla ne yhteiset mekanismit, miten me käsitellään sitä ihmisten luotettavuutta, myönnetään turvapaikkoja, kotoutetaan tasaisesti ja koko tämä juttu. Ja kyllä minä olen niin kuin aika aidosti huolissani, että kestääkö tämä poliittinen selkäranka. Silloin se ei ole ehkä niin tästä tahdosta kyse, ja tästä ehkä kuulet, niin mulla on jonkun verran sympatiaa näitä varovaisia EU-politiikan tekijöitä ja komissiota kohtaan juuri siksi, että se poliittinen paine, se julkisuuspaine on niin kova, että se poliittinen selkäranka tahtoo pettää tässä, ja pelätään just tämmöisiä Brexit-reaktioita, mutta vaikea se toisen kaltainenkaan ratkaisu on, että ehkä tämä on sellainen asia, joka pitäisi aika vakavasti ottaa tuota laajempaakin keskustelua ja palata ehkä siihen toisen maailmansodan, ei koskaan enää oppii, minkä takia tämä koko ihmisoikeudet ja pakolaissopimukset on tehty, ja muistuttaa, että myös me voimme olla niitä, joka on äärimmässä hädässä avun tarpeessa, ja niin myös meitä kohdellaan, kun me ajattelemme nyt, että on oikeus kohdella muita ihmisiä. Ja vedetään vielä napakasti tämä keskustelu yhteen. Katsotaan ihan hetki tulevaisuuteen. Otetaan kolmen pointin kautta. Alexander Stubb tuli tässä jotenkin mieleen. Mitkä ovat kolme keskeistä haastetta, jossa EU:n pitäisi kyetä ottamaan roolia, että vapauksien Eurooppa, vapaan liikkuvuuden Eurooppa ja sen oikeutus pysyy kansalaisten silmissä kuitenkin vahvana? Ninni saa aloittaa. Ihan helppo kysymys. Helppo kysymys tosiaankin. Onko tämä nyt niin kuin
Mielenkiintoista. Siis mä koen, että tämä turvallisuuspolitiikka-asia, sitten on tämä ilmastopolitiikka, ja sitten mua itseäni kiinnostaa tämä meidän rahaliiton tulevaisuus myös. Et ne on niinku kolme sellaista asiaa, joista koen, että pitäisi virittää enemmän keskustelua. Kyllä, kaikki ovat edessä ja todella hankalia ja isoja ja tärkeitä kysymyksiä. Saila. No, jos mä katson nimenomaan tästä niinku liikkuvuuden näkökulmasta, niin kyllä mä näen, että tämä niinku muuttoliike ja turvapaikka-asiat on kyllä sellainen ensisijainen, mistä täytyisi päästä sopuun. Eli noin vajaa vuosi sitten tuli tämä komission ehdotus muuttoliike- ja turvapaikkapolitiikasta, niin se olisi ainakin semmoinen, missä pitäisi päästä maaliin. Sitten vähän siihen liittyen myös katson, että niin kuin Schengen-rajasäännöstön uudistaminen, muun muassa tämä sisärajavalvonnan sääntely, mitä tosiaan jäsenvaltiot ei tällä hetkellä noudata yhtään näitä rajoja, joita siinä määritellään. Ja sitten kolmanneksi katso, että tämmöinen niin kuin parempi koordinaatio ylipäätään jäsenvaltioiden välillä myös niin kuin kriisitilanteita ajatellen ja tähän vapaaseen liikkuvuuteen liittyen. Ja Sirpa vielä napakasti loppuun. Vahva rahaliitto, sosiaali- ja terveysunioni ja ihmisten perusoikeuksien takaaminen. Ja sen jälkeen sitten mä kyllä sen ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja sisäpolitiikan paketoisin tämmöiseen laajempaan turvallisuuskonseptiin, johon kuuluu konfliktien ennaltaehkäisy ja inhimillisen, ennen kaikkea inhimillisen turvallisuuden edistäminen osana, ettei puhuta vaan tästä kovasta puolesta, niin sen vahventamisen. Hyvä, kiitos teille keskustelijat. 45 minuuttia hujahtaa nopeasti hyvässä seurassa perjantai-iltapäivänä. Ja keskustelu EU:n tulevaisuudesta jatkuu. Voitte osallistua ja jättää mielipiteenne tulevaisuuskonferenssin sivuille. Minä olen Eeva Lehtimäki ja vedin tämän keskustelun. Oikein hyvää perjantai-jatkoa teille kaikille ja te paikallaolijat ja sitten tämän striimin seuraajat. Ja nyt on varmaan Eurooppa-foorumin loppusanojen aika.